ollut hyvissä viimeisissä viime aikoina. On tosi hyvissä viimeisissä. Vitsi, meille sattui hyvä keli. Täältä näyttää heureka. Kai se Liina jossain täällä asuu. Siellä. Moi. Ootsä valmis huudikiekalle? Oon mä valmis. Hyppä auto. Tää on niin akuutti autoa. Moi. Ciao. Siisti nähdä. No siisti nähdä. Ootsä valmis lähteä Vantaalle? Oon mä, kyllä mä vaan jännittää. Mä otin sulle tämmösen bandanan messiä, koska nyt mennään huudikiekalle, niin... Alkaa heti Joel Santana soimaan päässä. Todellakin. Whistle songit pauhaa ja lähetään. To the house. Kiva, että suostuit lähteä katsomaan mun kotikylää. Mä oon niin yleissä, kyllä, että päästään katsomaan sun huudeja. Mä näytetään tässä ihan, kun mä oltais jossain Beastie Boysin musavideossa. Well, go again in the mic with the trick. Check my dad. Ai vitsi. Kato, kehäkolkki itään. Ui hyvä. Yleensä mä olin vaan lentokentälle. Mä haluan heti ekaksi näyttää sulle semmosen niinku paikallisen bilekompleksin, kun Helsingissäkin on, niin kyllä täältäkin löytyy. No kyllä. Jos sä katsot tonne vasuriin, niin näkyy tommonen ravintola, vanha markka, ja sit siinä lukee Isol Shamrock, niin tossa oli ennen sinen Calypso-niminen mesta ja noin baarit, ja sit tuolla Snaggeri vielä kulmassa, niin toi oli semmonen partykompleks, mihin pystyy helposti eksyä vaikka koko viikonloppuun. Kävittekö te tuolla baillaan? On siellä tullut jo käytyä. Sit voitais mennä tonne takaa löytyvälle tikkuraitille, vaikka dallaa se läpi. Vitsi, että on legendaarista kyllä tulla tänne. Et vähän aikaa käynytkään tässä tikkuraitilla. Mäkkikin lähtenyt vetää tosta kulmalta. Nuoriso kokoontui aikoinaan hengaa tähän kulmalle, missä oli näitä betonipuutarhoja. Mä oon siis yllättynyt, paljon täällä on jengiä. Mutta toisaalta tää kertoo, että millaisessa kuplassa meikä on asunut, kun mä luulen, että niin. Mä jotenkin yllättynyt, että täällä on ihmisiä. Niin. Mutta täällä on niinku tosi vilkasta tälleen. Menee villieläimiä pari dudeen sieltä. Tuulipalloja. Mut tää on kaiken sosiaalisen elämän keskuskatu Tikkurilasta. Kattokaa. 360 paikat löytyy puoli ja toisi. Tuolla suunnassa kauppoja, niin bubeja, se kompleksi, mikä näytti. Ja sitten tuolta löytyy hyvin tärkeä seuraava, minkä haluan nostaa, niin Tikkurilan korva. Niin pitäisikö lähteä sinne? Mennään. Legendaarinen korva, hengauspaikka, tapaamismesta. Tässä on useat kesäillat ja päivät ja aamut trendien kanssa vietetty. Tapana oli vielä potkia pudispalloa tosta korvan reijästä läpi. Se oli semmoinen niinku hengailun ratoksi. Toi on niinku nippelitieto, tota mä arvostin. Saiko sä joskus siitä pallon menee? Kyllä, siitä on varmaan jokunen potku läpi mennyt. Niin tää on semmoinen hyvä keskittymä myös tää korva, että tästä pystyy edetä mihin suuntaan vaan. Ja tossa oli vielä sitten Eka Kebab-niminen kebabpila, mikä oli myös yömyöhään auki, että sieltä pystyy hakemaan sit iltamätöt. Toinen hyvä iltamättömästä on Rottagrilli, jonka vieressä sieltä se rasvabaari. Ne on sit niinku tuolla päin. Mutta tarina liittyy Eka Kebabiin, käytiin siellä kerran Friendin kanssa. Ja, tai se oli semmoista niinku yön tohinaa, kun me mentiin sinne. Ja sit se mun kaveri keksi jostain syystä, että hän tarvii tabaskoa kotiin. Ja sit se päätti ottaa sieltä ihan tabaskon lainaa ja laittoi sen silleen niinku tähän. Tänne. Ei mihinkään pöksyihin tai vyölle tai mikään, vaan tähän olkapäälle. Silleen, se törrötti siitä näin ja sitten täältä kun se tabaskopullon korkki. Niin se lähti sit haneen tästä juoksetaan torvaa yli tänne silloisen postin luokse. Ja Eka Kebabin myyjä juoksi meidän perään tonne asti hakee sitä tabaskopulloa. Ja me jotenkin onnistuttiin pitää se. Mut sit seuraavaan markkiksissa niin tultiin tänne ja maksettiin femma siitä tabaskopullosta. Se ei ollut tarkoitus viikko. Perus! Tuli huono omatunto. Oliko täällä Vantaalla kanssa semmoista kuitenkin sellaista reviiritaistoa silleen tikkurilalaista ja muiden naapurustojen välillä? Ei meillä kyllä ollut mitään sellaista oikeastaan. Ei, en mä ainakaan muista, että olisi ihan hirveästi ollut. Kai joissakin joillain tyypeillä niin kuuli legendaa ja että oli jotain just tällaisia niin kuin, nähdään porukalla puistosmeininkejä, mutta ei ollut niin kuin meidän gang squadilla. Ei oikein ollut sellaista. Ollut hyvissä viimeisissä viime aikoina. On tosi hyvissä viimeisissä. Vitsi, meille sattui hyvä keli. Täältä näyttää heureka. Kokonaisuudessa, jos pyörähdyt ympäri, niin saa semmoisen hyvän 360-kokemuksen tästä alueesta. Joka puolella täällä
kesäsi paljon nurmikkoa ja tänään olisi just semmoinen päivä, että me voitais sunkaan mennä tuohon kiville istuun ja ottaa pari perryä. Pari perryä laitti! Onks tää nyt sit semmonen, mistä ootte mitään? Ei mitään, tää on sikasista. Ootte sitten nauttinut, kun täällä vähän perryä laitti? Joo, täällä oli kaikki nasujaiset ja nahkiaiset, mitä niinku kouluissa on, niin ne pidettiin täällä. Ja tää oli tietysti sellainen niinku kohtaamispaikka. Jos puhutaan kohtaamispaikoista. Millaista tavalla täällä teinit kohtasi? Ne kohtasi toisiaan ja täällä oli kaikkea sitä, mitä teiniä ja nuorten elämään kuuluu. Ja myös vanhempi väestö. Että kyllä täällä niinku edelleenkin jengiä viihtyy. Ja niin, nyt ei tässä nyt niinku jäätäisi vaikka tapparille kaliksille. Mennäänkö tsekkaamaan se käpylä seuraavaksi? Mennään! Sun huulit. Onko sinne jotain tämmöistä erikoisvarustusta? Pitääkö me joku pikeä polpaita vai? Eiks käpylä ole mikään vitu westerni?